Tiesitkö, että painovoimainen ilmanvaihto tai koneellinen poistoilmanvaihto voi kuluttaa vuodessa yli 10 000 kilowattituntia energiaa? Se on merkittävä summa. Painovoimaisen ilmanvaihdon yleensä tunnistaa tällaisesta kuvanlaisesta hormista. Siinä on yleensä monta poistoilmareikää ilmanvaihtoa varten ja sitten on muutama tulisijoja varten. Koneellisen poiston yleensä tunnistaa siitä, että vesikatolla on huippuimuri tai sitten ilmanvaihtokanavan välissä on sellainen kanavapuhalin, niin laitan tuohon videolle kuvan. Kuvassa näkyy jo meillä käytöstä poistettu huippuimuri. Se oli laakerivikainen ja poistui käytöstä sitä myötä. Sisätiloissa painovoimaisen ilmanvaihdon tunnistaa parhaiten noista vanhoista, olisiko noin Högforsin valmistamista, tuommoista poistoilmaritilöistä. Siinä on tuo käyttövipu, nyt se on auki ja sitten tuo vipu, mikä tuossa näkyy, niin siirretään vasemmalle, niin silloin ne säleet sulkeutuu. Noita Högforsin tuommoisia ritiläpoistoilmasäleikköjä on ehkä enempi käytössä näissä vanhoissa rakennuksissa. Tämä meidän ulkosaunakin on 30-luvulta peräisin, niin täällä on vielä tuollaiset käytössä. Painovoimaisen ilmanvaihdon kanssa voi olla myös semmoisia peltisiä lautasventtiilejä, eli mitkä kierretään auki ja kiinni. Niitä on ollut käytössä sekä painovoimaisen ilmanvaihdon kanssa sekä koneellisen poistoilmanvaihdon kanssa. Modernin tulopoisto ilmanvaihdon lämmön talteenotolla sitten tunnistaa taas siitä, että on tietysti ilmanvaihtokone, missä on suodattimet ja kanavointi on tehty siten, että on tulo- ja poistoilmaventtiileitä eri tiloissa. Mutta ei mennä tällä kertaa noihin ilmanvaihtolaitteistojen ja tapojen eroavaisuuksiin sen enempää, vaan nyt keskitytään tuohon energiapuoleen. Eli lähdetään katsoa, millainen ero näistä ilmanvaihtotyypeistä syntyy vuodessa. Otetaan laskenta esimerkiksi tämä meidän noin 115 vuotta vanha hirsirunkoinen omakotitalo, johon on asennettu tulopoisto ilmanvaihto lämmön talteenotolla noin 8 vuotta sitten. Mä olen tehnyt tuon rakennuksen energiatodistuksen, niin tehdään laskenta energiatodistuksen mukaisella laskentatavalla, niin pysyy vertailu tasapuolisena. Jos oot katsonut näinkin pitkään tätä videota ja oot tykännyt muistakin mun tekemistä videoista, niin käy ihmeessä tilaamassa Varaparun kanava tuosta alhaalta. Se ei maksa mitään, se ei velvoita mihinkään, mutta kannustaa kummasti tekijää jatkamaan. Ei mitään, jatketaanpa videon parissa. No niin, nyt päästään tähän ehkä vähän tylsempään, mutta enempi asia sisältöä sisältävään osuuteen. Eli katsotaan vähän tuosta energiatodistuspuolesta, että miltä se näyttää paperilla toi laskenta ja erot. Pikkasen esittelen alkuun tuota energialaskentaohjelmaa. Se ei varmaan kovin monelle ole tuttu tuo energiatodistusasia yleensäkään. Sen tarpeellisuuteen tai muuten sen ominaisuuksi en sen enempää ota kantaa, mutta vertailutyökaluna ihan toimiva. Mulla on tässä tänne CatMaticin laskentaohjelma, niin käydään vähän läpi, että mitä tietoja siihen täytetään ja mitä tietoja sitten löytyy. Eli yksilöintitiedot mä nyt on sattuneesta syystä poistanut. Yleistietoihin tulee osoitteet, päivämäärät, tilaajat. Sitten perustiedot sivulle määritellään, millainen rakennus on, uusi, vanha, mitä hirsirakennus, loma-asunto, näin poispäin. Pinta-alat, tilavuudet, sitten lämmitys, lämmöntuottotapa ja mikä ilmastovyöhyke. Etelä-Satakunta kuuluu ykkösvyöhykkeeseen, eli mitoituslämpötila on miinus 26 astetta. Sitten johtuminen, välilehti, siellä katsotaan rakenteet ja niiden pinta-alat ja U-arvot, eli ikkunat, ovet, ulkoseinä, yläpohja, alapohja. Sitten kylmäsillat, määritellään kanssa. Vuotoilma on oikeastaan yksi oleellinen osa, eli miten paljon energiaa tulee tai miten paljon energiaa hukkuu ilmavuotojen kautta. Uudet rakennukset on niin kuin laskennallisesti ja mittaustulosten perusteella hyvin paljon tiiviimpiä kuin vanhat rakennukset, niin sieltä tulee kyllä laskennassa huomattavasti eroa. Sitten lämmitysvälilehti. Siellä määritellään lämmön jakotapa, eli onko patterit, lattialämmitys, näin poispäin. Voidaan lisätä tulisijat, ilmalämpöpumput. Käyttövesipuolella mitoitusvirtaama, eli paljon on niin kuin lämpimän käyttöveden hanoja. Ja sitten millaiset varaa- ja tilavuudet ja onko lämpimälle käyttövedelle kiertojohtoa. Ilmanvaihtovälilehteen palataan kohta. Sitten laitesähkö,
on millaiset kuluttajalaitteet, valaisimet ja lämpökuormissaan paljon tulee ihmisistä siihen tilaa lämpö, niin kuin lämpöä hyväksi ja sitten paljon saadaan ikkunoista niin kuin säteilyenergiaa sisälle. Jäähdytys on sitten oma välilehti. Mutta paneudutaan tuohon ilmanvaihtovälilehteen. Tosiaan energiatodistuspuolella niin kuin on sellainen käytäntö, että pientaloissa se mitoitusilmavirta, eli mikä on niin kuin kaikille sama, jotta pystytään tekemään vertailua, niin sen ilmamäärä tulee sellaisella 0,4 kertoimella, eli 0,4 kertaa ne neliöt, niin siitä saadaan sellainen mitoitusilmavirta. Ja se vastaa melko hyvin sitä ilmavirtaa, mikä tiloille lasketaan nykypäivänä, eli on määritelty tuossa lakipykälissä, eli paljon tarvitaan makuuhuoneisiin tuloa ja vessoihin ja keittiöihin poistoja ja niin poispäin. Niin lähdetään katsoa. Tuossa nyt mä olen tehnyt tämän energiatodistuksen, niin nähdään tälle talolle energialuokka on C ja E-luku on 156 ja yksikkö on kilowattituntia per neliö vuodessa. Eli 115-vuotiaaksi taloksi, niin sanoisin, että ihan kohtalaisen hyvä energialuokka. Paljon on tehty tietysti energialuokkaa vaikuttavia remontteja, niin se näkyy myös tässä. Joo, lähdetään katsoa, niin ilmanvaihtokoneemme on tosiaan tuo Flexitti, 185 neliötä on lämmintä nettopinta-alaa. Sen lisäksi on tietysti tiloja, mutta niissä ei ole kiinteätä lämmitystä, niin niitä ei silloin lasketa niin kuin neliöihin mukaan. 74 litraa sekunnissa. Eli se on oikeastaan sellainen ilmavirta, mikä tämän kokoisessa talossa vaaditaan niin kuin hyvään tulo tai niin kuin hyvään sisäilman laatuun. Mä tein sen edellisen videon tuossa vähän aikaa sitten, niin siinä oikeastaan kävi ne tulokset ilmi, mitä tapahtuu, jos ei ole riittävästi korvausilmaa, niin hiilidioksidit lähti hyvin jyrkkään nousuun. Siihen sen enempää kantaa ottamatta, mutta laskennassa siis vertaillaan nyt LTOta, koneellista poistoa ja painovoimasta ilmanvaihtoa. Niissä on kaikissa nyt tämä sama oletus, eli ilmavirta pysyy samana, lähtee se sitten millä tavalla tahansa ulos. Ja ilmanvaihto on 24/7 päällä. Tuolla mun Flexitin ilmanvaihtokoneella on Flexitin laskentaohjelmasta saatu vuosihyötysuhteeksi 76%. Se on pyöriväkennonen, mutta se on ehkä vähän alimitoitettu tähän mun taloon, niin sen takia toi hyötysuhde on vähän huonompi. Sanotaan, että silleen niin kuin reilummin mitoitetulla pyöriväkennosella ilmanvaihtokoneella päästään nykyään noin 85% vuosihyötysuhteessa. Eli se on sellainen arvo, minkä ilmanvaihtokone pystyy ottamaan poistettavasta huoneilman lämpöenergiasta ja siirtämään sen sisälle tulevaan tuloilman sekaan, niin toi 76% on tässä talossa se hyötysuhde. Sanotaan, että tuossa vuosituhannen alkupuolella, ensimmäinen vuosikymmen siinä, niin oli vielä paljon näitä nykyäänkin paljon taloissa olevia semmoisia ristivirtakennosia, eli sellainen salmiakin muotoinen. Niin niissä on vuosihyötysuhde suunnilleen 45%, eli sanotaan, että tässä viimeisen 10-15 vuoden aikana on hyötysuhteet parantunut kyllä roimasti, että jos ilmanvaihtokone sulla alkaa olemaan käyttöjen päässä, niin nämä uudet koneet on kyllä sitten jo niin kuin astetta parempia. Ja tehdään sellainen oletus tässä laskennassa, että tämä pysyy yksinkertaisena, niin sisään puhallettavan tuloilman lämpötilan 21 astetta. Käytännössä se yleensä puhalletaan muutaman asteen viileämpänä, lähinnä että se ilmavirta sekoittuu paremmin, niin yleensä se puhalletaan vähän viileämpänä, mutta käytetään tuota 21 nyt tuossa. Ja sitten toi SFP-luku, eli siis se on sellainen lukuarvo, mikä lasketaan puhallinsähkön kulutuksesta, eli tässä tapauksessa 119 wattia jaettuna sitten tuolla ilmamäärällä, siitä saadaan tuo SFP-luku, ja tähän koneeseen näillä ilmamäärillä se on noin 1,6. Eli tästä nähdään nyt LTO-järjestelmän energiankulutus. On 3523 kilowattituntia vuodessa. Eli sen verran toi laite ottaa, että se vaihtaa ton ilmamäärän ja sitten se, että se lämpenee 21 asteeseen, eli huoneilman lämpötilaan.
Sitten jos otetaan verrokiksi painovoimainen ilmanvaihto, niin silloin tietysti puhalinsähkön kulutus on nolla, mutta se energia pitää lämmittää silloin sillä lämmitysjärjestelmä, millä sun talo sitten lämpenee. On se sähköpuu, kaukolämpö, joku lämpöpumppu, maalämpöpumppu, ilmavesilämpöpumppu. Mutta sen energian tarve on melkein 12 000 kilowattituntia. Jos verrataan tähän LTO-järjestelmään, niin eroa tulee 8433 kilowattituntia. Sitten voit vähän aikaa laskea päässä, että sen enempää ottamatta kantaa siihen, että millä se talo lämpenee, mutta kaikki omakotitaloasujat varsinkin ymmärtää kilowattituntien päälle, niin 8433 kilowattituntia menee harakoille joka vuosi sillä, että lämpöä ei oteta ollenkaan ilmasta talteen. Sitten otetaan tämä kolmas vaihtoehto, eli koneellinen poistoilmanvaihto. Siellä on tietysti tämä sisälle tulevan ilman ottama lämpöenergia on tietysti sama kuin painovoimaisessa ilmanvaihdossa, koska se tulee siitä korvausilmaventtiilistä seinän läpi sisälle, eli se pitää lämmittää, poistuu se ilma sitten millä tahansa. Mutta sen päälle tulee sitten tietysti sen huippuimurin ottama sähköteho, eli 1042 kilowattituntia vielä siihen päälle, eli ollaan noin 9000 kilowattitunti arvossa per vuosi. Isoja lukuja. Tähän laskentaan tietysti vaikuttaa moni asia, mutta jos sanotaan, että jos sulla olisi vaikka suora sähkölämmitteinen talo, että kaikki lämmitys ja ilmanvaihto tapahtuu sähköllä, niin puhutaan tuhansista euroista vuodessa. Eli jollain on pinkka kunnossa, jos on niin kuin tietoinen valinta jättää se lämmön talteenotto asentamatta. Ilmanvaihtokoneet maksaa noin sanotaan 2000 eurosta vähän ylöspäin. Siitä sitten useisiin tuhansiin tietysti talon koosta ja varusteesta riippuen. Siihen päälle kanavisto, venttiilit, asennuseristykset, mutta ne on taas sellainen asia, että niillä ei ole oikeastaan käyttöikää. Ilmanvaihtokoneella on käyttöikä, sanotaan ehkä 20 vuotta, mitä sitten tulee 100 euroa vuodessa, aika mitätön summa. Suodattimia tietysti menee koneeseen, mutta niitä myös menee korvausilmaventtiileihin, on se sitten painovoimainen tai koneellinen poisto, niin sanotaan, että korvausilmaventtiileistä ja niiden suodattimista tai ilmanvaihtokoneen suodattimista, niistä ei juurikaan tule eroa. Eli sanoisin, että näin LVI-suunnittelijan vinkkelistä LTO-järjestelmä maksaa itsensä takaisin ja sillä saavuttaa sen hyvän ja laadukkaan sisäilman sisätiloissa. Ihminen on kuitenkin suurimman osan ajastaan ja elämästään kotona näissä samojen seinien sisäpuolella, niin sanoisin, että siihen sisäilmaan kannattaa panostaa. Tällainen video tällä kertaa. Asia on monisyinen, kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta että video pysyisi jotenkin järjellisen mittaisena, niin asioita pitää yksinkertaistaa ja jotain asioita pitää jättää pois. Mutta laittelehan kommenttikenttää taas viestiä, mitä oot ilmanvaihtoasioista mieltä, niin mä vastailen siihen parhaani mukaan. Ja jos voin jotenkin olla ilmanvaihtoasioissa avuksi, niin teen sen mielelläni. Palataan taas uuden videon merkeissä. Moi!